No mutta oikein hyvää päivää katsojat, mun nimi on Roni ja tervetuloa katsomaan videota, jossa mennään risteilylle 100 euron ja 2000 euron budjetilla. Toi. Täällä paikan päällä on Kevin Roponen ja kameran takana on Veikka. Kaksi meistä lähtee sinne kannen alle ja kaksi kaikista hulppeimpaan sviittiin, mitä Suomen laivoista löytyy. Kukas pyöräyttää? Mä en ole vastuus tästä millään tavalla, mä vaan pidän tätä. Pyöräytetäänkö me eka 100 budjetin henkilö? Joo. Tähän se on tehty aina ennenkin. Joten! Ei niin, noin nopee! Et sä voi noin nopee! Näitkö kuinka lähellä se oli? Näitkö kuinka lähellä se oli? En ole ainakaan minä ensimmäisenä. No mut hei, hyvät pyörätet itses. 33% chanssi. Please. Nyt kun roolit oli jaettu, oli aika astua laivaan. Jaetaan nämä kortit tosiaan. Mulla oli toinen oli. Arvatkaa mitä. Nämä on mennyt just väärinpäin tällä automaattigeneraattorilla. Heidän liput on kannella 11 ja mun ja Veikan on kannella 2. No harmi hei. Sä oot tänään Roni Back. Kato. Ja sä oot Markkasen Veikka. Siitä. Kukas mä oon tänään? Mikael Vuori. Kattoo. Jopa universumi on laittanut nämä kortit oikeinpäin, niin tämän pitäisi olla toistepäin. Ei. Siis tämä Ikea-hyrrä päättää kaiken. Meillä on tästä eri sisäänkäynti. No on tommonen yleinen laivannousu ja meillä on Commodore Suite laivannousu. Kiitos paljon. Olihan tossa ero. Oli. Suuri ihan, ero. Siis ihan eri kokemus. Teille vaan sanottiin, että lippu kiitos. Ja me oltiin silleen, moi hei, mitä kuuluu? Se kuka tarkasti sun kortin varmaan kattin, että aah, kato Roni, siinä lukee kortissa. Kevin. Tosiaan teillä meni hyttiin 89 euroa, eli teillä on 11 euroa jäljellä. Mulla ja Veikalla meni 1600 euroa, eli meillä on 400 euroa jäljellä. Käyttäkää fiksusti. Laittakaa kuva heti. Nyt meidän pitää sitten suunnistaa toi meidän luksushytti. C2-2016, eli me palataan throwback 2016 vuoteen. Se on se meidän bilelistan vuosi luku tänään, kun me soitetaan musiikkia täällä. Mä en edes tiedä, mitä tää kortti pitää sisällään. Onks meillä jotain erikoispalveluita täällä? Missä edes on jotkut sviidit? Ei oo kyllä tullut semmoista käytyä täällä laivalle. Niin, mä oon ollut vaan lähinnä siellä kanne alla. Oli kyllä niin surullista kuin... Okei, toinen hytti on kanella 11 ja toinen kanella 2. Mä tulin heittää sinne, että onko mitenkään mahdollista, että saisi vielä niin kuin etämmälle toisistaan? Ei. Mihin se ykkönen jäi? Juttuhan on siis se, että laivallahan on paljon tietysti ilmasta kaikkea tekemistä. Mä en pitää vaan keksiä se, mitä se on. Se on just näin. Kato, positiivisella asenteella vaan. Meillä ei ole varmaan muuten ikkuna. Ei oo. No, ei se haittaa. Musta tuntuu, että mulla on yli yksi sänkykin siellä. Mut eihän se meille ongelmaa. Peitto välissä. No ei sitä peittoakaan tarvii, kunhan... On se hyvä olla peitto välissä, kun nukutaan samassa sängyssä. Mä oon tykännyt tästä laivasta, kun tässä on tää keskuskäytävä. Tää on hieno tää. Tosi fiilis. Meneehän korvat lukkoon, kun voi. Niin korkealla. Hetti on niin korkealla. Toi on muuten meidän ovi. Siis mä en edes tiennyt, että tää on tämmönen erillinen alue jollekin sviittityypeille. Tänään testis. Hirveä matka. Lounge ja sauna. Siis onko täällä joku salainen VIP-hengailumesta? Siis voi... Mä en ois ikinä käynyt täällä. En mä. Siis tää on... Mikä se numero on? 216. Siis mikä tää paikka? Mä en oo ikinä ollut näin alhaalla. Mä... laivassa. Joo, siis mäkään en tiennyt tämmöstä on olemassa. Ja sitä nostan toikin päin. Ai, se käy siihen. On meillä kaksi sänkyä. Kerro sänky. No, eihän me nyt täällä vietetäkään niin paljon aikaa. Niin ei. Me vaan nukutaan täällä. Toi just näin. Me käytiin kaikki laivayhtiöt läpi ja tää on kaikista kallein sviitti, mitä löytyy. Mitä sieltä löytyy? Mennään tällä kortilla, jossa lukee Kevin Tran sisään. Tiedättekö te, mikä on ihmisen ainoa ruuminosa, joka ei palaudu itsekseen? Onko se kynnet? Onko se varpaat? Onko se hiukset? No, kerrotaan oikein vastaus. Se on
hampaat. Ja siitä puheen ollen tämä video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Oral-B:n kanssa. Eikö sulla aika smoothi? Oli. No, oli. Mä menen tuonne kylpyammeen sen, vaikkei siellä on vettä. Niin kuin te varmasti tiedätte, mä oon ollut Oral-B:n brändilähettiläs viimeisen vuoden, ja se jatkuu nyt vuodella. Mä oon pessyt hampaat tällä Oral-B Ajo 10 sähköhammasharjalla, ja tää on oikeasti kannustanut mua pesemään joka aamu ja ilta 2 minuuttia hampaat. Pese hampaat, sun henki haisee. Aina pitää laittaa ensin vesi, sitten vasta aina. Tää ei oo mikään Oral-B:n kanta, tää on ihan mun oma kanta. Kun mä harjaan mun hampaita, mä käytän sensitive-harjausmoodia sen takia, että mun hammaslääkäri suositteli sitä, koska mun ikenet on tosi herkät. Pikku trivia, kuinka usein sun pitäisi pestä sun kieli? Ei koskaan, kerran vuodessa, joka päivä. Tällä Oral-B:n brändilähettilänä voin suositella kerran viikossa sen tekemään. Ja täältä itse asiassa löytyy ihan ominaisuus sitä varten. Se tuntuu vähän erilaiselta sillä. Niin jos joku siellä pesee vielä hampaita ihan semmoisella perinteisellä hammasharjalla, niin suosittelen oikeasti vaihtamaan sähköhammasharjaa. Ja jos tää Ajo 10 on vaikka liian suuri harppaus sulle, niin täältä löytyy esimerkiksi Ajo 3, jossa on kaikkea kivaa Oral-B-teknologiaa. Huomattavasti halvemmalla. Iso kiitos Oral-B:lle, että mahdollisti tämän videon. Eiköhän palata takaisin videon pariin. Jos haluat päivittää uuteen sähköhammasharjaan, tsekkaa Oral-B:n tuotteet Prisman sivuilta. Linkki löytyy videon tiedoista. Oi, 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 oi. Se vaan jatkuu, mitä ihme, täällä on joku oma baaritiski. Kuka tässä on töissä? Täällä on mikro. Siellä on joku kaiuttimet. Täällä on kaiuttimet. Siis tääkö on nyt se meidän huone vai onko tää se lounge? Se varmaan selviää kohta. Jengi alkaa lappaa sisään. Ei ollutkaan meidän. Okay. Hetki. Katsotaan se. Tärkein paikka meille täällä. Kyllä. No. Kyllä, siis huonompikin voisi olla. Tähän perushytti. Niin, kyllä. Onko se nukkuu yhä vähän? No ei kyllä ole mitään väliä. Täällä on nyt meidän makuuhuone. Mitä tää jatkuu? Tonnekin vielä pääsee. Taas kerran. Sori. Saaga jatkuu. Täällä on telkkari, mitä voi katsoa sängystä. Täällä on joku niinku, kelaa, että on isompi hytti kuin se, missä ne on tällä hetkellä. Tää kuin sauna hengailutila. Niin. Se on tässä niinku saunan jälkeen tulla tähän ja katsella maisemia. Nyt se on Roponen semmonen juttu. Kun nämä laitetaan päälle, niin asenne muuttuu ja me tehdään tästä reissusta parempi kuin mitä Roni ja Veikka vois ikinä kuvitella tai saavuttaa. 3, 2, 1, Kolmen keisarit! Ja sieltä lähtee Poreamme, sauna, suihku. Kun normaalisti on se tietty kuvitelma laivan vessasta, niin en mä oo kyllä tämmöiseksi koskaan sitä kuvitella. Sehän tässä ei oo vessa. Täällä ei ole edes vessan pönttöä. Eli vessa on vielä jossain muualla. Niin. Me ei ole edes löydetty vessaa. Tänne oikeesti voi eksyä. Tää on niin iso hytti. No mikä tää on? Tää on varmaan se vessa. Se kaksi tämmöstä about niinku niitten huoneen koko. Mä oon hyvin onnellinen mies. Mikäköhän niitten hytti oli? Voiko nyt jo mennä koputtaa sinne oven tai jo anostamassa? Täällä ei ole mitään vielä auennut, kaupat ei ole auennut, ei ole esimerkiksi karaoke, tai täällä ei ole mitään vielä tapahtumaa. Tällä hetkellä me vaan pallotellaan, tässä menee. Saaks tästä jonkun esitteen, että mitä täällä laivalla tapahtuu? Niin, kyllä. Nykyään me säästetään paperia. Meillä on tuolla seinällä on. Aivan. Totta. Aivan. Kiitos. Tuolta. Noniin, mennäänkö hytti tutustua siihen? En mä nyt hyttiä halua mennä, se on ihan liian masentava paikka. Älä nyt, meillä on hyvä bilemeininki. Kai minibaari kuuluu hintaan. Herra Jumala, se on ihan täynnä. Yks Sprite, kiitos. No niin, tässä on maksupäätteen kaivan tänne. Pistä piikki. Siis saman tien mulla tulee ideoita siihen, että miten voidaan työllistää ne kaksi huonomman tuuri omaajaa. Nähän vois olla koko loppuillan siellä tiskin takana, kun me käydään vähän saunoa ja me otetaan vähän arskaa. Kyllä me jossain vaiheessa ne palkataan tänne. Ai et. Antaa nyt poikien ensin vähän kärsiä. No, katsellaan sitten. Ani, sulla on se lista siinä, niin katsotaan. Mitäs siellä näkyy? Karaoke, hei, se on karaoke. Karaoke on. Kello 22 alkaa. Viiva 23.30. 12 tuntia kestää siinä. Sieltä voi saada ehkä vähän lisää rahaa. Rahulia. Mä tiedän. Käydään pyytää infosta paperia. Tehdään pieniä paperilappuja. Kirjoitetaan siihen sisäänpääsylippu Siljelainin parhaimpaan majoitukseen.
Siis mä käynnistin telkkarin ja automaattisesti lähti YouTube-mainokset pyörimään, eli edellisen matkustajan katsoma video. Ja edellinen matkustaja on selkeästi joku hirmu massipäällikkö, koska hän on kattonut 1600 euron sviitissä videota nimeltä First Class Train Across Canada. No, se on meidän seuraava video sitten. No niin. Luksusjunalla. Kyllä. Matkustus. Pääsylipussa lukee, että huippuluokan majoitukseen pääsee yhtä juomaa vastaan. Sanotaan Ronille ja Veikalle, että jos me hankitaan teille 5 juomaa, pääseekö sinne sitten bilettään? Me lähdetään jakaa lappuja ihmisille, pyydetään niitä sinne Ronin ja Veikan majoitukseen. Sovitaan joku tietty kellonaika, milloin kaikki kokoontuu sinne. Sitten mennään koputtaa Ronin ja Veikan oveen, annetaan niille ne juomat, mitä ollaan sovittu. Ja sitten siinä vaiheessa sanotaan, että nyt me tullaan sitten bilettää. Ja sit sieltä tulee meidän perässä kauhean määrä ihmisiä ja mennään sinne. Siis oikeesti mä oon ollut Suomen kalleimmassa hotellihuoneessa, joka maksoi oikeastaan 4 kertaa enemmän kuin tää. Ja tää on mun mielestä 10 kertaa parempi. Tää ei oo iso normihytti, vaan tää on vaan niinku ihan eri huone ja maailma. Niin. Ei täällä oo mitään samaa. Eihän me voida edes päästää niitä tulemaan tänne meidän huoneeseen. Se on niinku saman tien hävii tosta toi hedelmälautanen. Niin. Siis ihan niinku alle 30 sekuntia. Tekis mieli vaan suojella niitä ja olla näyttämättä, että kuinka hieno paikka meillä on verrattuna niihin. Joskus on parempi, ettei tiiä. No niin, mä soitan nyt Veikalle ja pyydän niitä johonkin näkemään. Niin voidaan sit sopia tästä illan tapahtumasta. No, haloo. Moro, moro, missä sootte? Täällä meidän hytissä. Okei, voitaisko nopea miitata jossain? Tai me voidaan tulla vaikka käymään siinä ovella, niin voidaan vaihtaa pari sanaa. Niin, mä en tiedä, pääsittekö te vaan tänne. No, tulkaa päästään meidät jostain, niin vaihdetaan muutama sana vaan ovella. Mihin tää asia liittyy? Huikeisiin tapahtumiin ja win-win situationeihin. Voiko tässä voittaa enää enempää? Niin. Mulla on jo valmiiksi ja voittaja fiilis. No niin, anna nyt se osoite, niin me tullaan. Osoite. Ootko huomannut, että täällä on leveämmät käytävät kuin meidän käytävät? Vähän. No vastaa nyt puhelimeen. Vastaa! I'm 11 p.m. Kevin ja Roponen on siinä täällä. Siellä! Tänne oikein tulee tänne vinkumaan. Pyytää niin rahaa. Ihan varma. Ihan varma. Moi. Kyllä te kuulette mua. Mä en jaksa noitte pelleille niinku yhtään. Sovitaan niin, että jos mä annan teille suklaat, niin lähette menee. Anna ne suklaat. Laita tosta välistä vaan. Kävellään pois. Oikeesti mä pelkään turvallisuutta. Uskalletaan me mennä tuolle puolelle. Siis tossa, niin Kevin on jotenkin nyt niin aggressiivinen. No niin, me halutaan jauhaa teidän kanssa. Missä istutaan? Voitais pistää sitä nyt ihan Kevin päästä. Miks? No, otas nyt ihan, no niin, pistää se kiinni, noin. No niin, palaveri. Eli, meillä on teille tarjous. Kello 22, me tuodaan teille 5 jotain juotavaa, niin teille pääsee viettämään hetkeksi aikaa vähän seuraa sinne teidän puheelle. Okei, ensinnäkin kiitos tarjouksesta, hieno tarjous. Tässä nyt vaan sattuu olemaan semmoinen juttu, että meillä on open baari, missä on ihan loputtomasti juotavaa meille kahdelle, että me ei tarvita enempää. Siellä on limua. Mutta ne varmaan maksaa. Ja siellä on, ei maksa, ne kuuluu hintaan. Kuuluu vaan. Ja se on ihan täynnä. Okei. Okay. Lupalta kattoo tätä kärsimystä. Mitä te haluutte, että me tuotaisi teille? Muuta kuin naisia. Kun on vähän semmoinen olo, ettei niinku tarvitsisi enää mitään. Me tuodaan teille yllätys, mihin te ette tuu pettymään. Kello 22 jälkeen. Niin teille pääsee vähäksi aikaa pidettämään. 20 minuuttia. Sitten me lähdetään. Kaveri ei oikein niinku pääse tässä bluffissa läpi. Joo, se on just näin. Joo. Me tuodaan teille unohtumaton yllätys, mitä te ette tuu katumaan. No hei, tehdäänkö näin? Te järjestätte meille sen yllätyksen. Jos me ollaan oikeasti yllättyneitä, niin ei muuta kuin tervetuloa. Sitten pääsee bilettiin. Mutta, no, jos
se ei yllätä meitä. Mm. Niin. Sit voi voi. Hei. Mä voin kuulla kertoa sulle, että sä tulet yllättymään. Tiedät sä kenen kanssa oot tekemisissä? Kiitos. Teillä on varmaan näitä lisää. No saat se tän takas. Sori. Pahat ajatukset voitti. Isä on tekijä, saa spänkkää sua täällä. Oikeesti? Joo. Okei, okay. Anna tulla. Niin kovaa kun haluat. Oh! Aika jämäkkä. Aika tuju oli. Mutta Kevin toinen. Saada toinen euro. Saatte toisen euro, jos sä läppäsit roposta takapuoleen. Mutta se pitää olla tarpeeksi kovaa, että me hyväksytään. 5 euroa. 5 euroa munille. Oi joo. Sille et sä levität tohon ja mä tuun. Näin. Joo. Joo joo. Et sä muutenkaan tarvii mitään munia mihinkään. No niin. Takapuolis pänkki euro tulee lisää. Munille vitonen. Se on Femma bolseista. Femma bolse. Otetaan Femma. Sanotaan Femma noille siitä, että ne vetää. No niin. Roposta vetää munille. Joo joo. No niin. Okei, sä oot meidän rahasto. Hoitaja. Jos pänkki on tarpeeksi kova, niin kilahtaa tilille. Ei se ollut. Ei siis osu. Nyt osu. Annetaanko nyt niille? Annetaan. Oli tosi niinku fiilistä. Kaveri vaan hakkaa vaan munille. Mitä vain rahasta. 6 euroa rikkaampana Kevin lähti antamaan Roposelle ensiapua ja minä ja Veikka jatkettiin nautiskelua. Lähdetäänkö katsoa lounge-tilat? Mielenkiinnolla odotaan, että mitä sieltä oikein löytyy. Commodore Loungeista löytyi pientä purtavaa sekä juotavaa koko matkan ajan. Tilaan pääsi ainoastaan matkustajat, jotka olivat varanneet itsellensä sviitin. Vaikka purtavat ja maisemat olivat kohdillaan, eniten yllätyimme juomavalikoimasta. Mietin, niille ei ole vettä ollenkaan. Meillä on vettä ja mehu. Niin paljon kuin huvittaa. Oikeasti mehu ei lähti Roposen kanssa meidän hytistä niin kuin 5 minuuttia sitten ollaan. Yritetty löytää hissiä, mutta ei täältä löydy mitään. No yksi iso sokkelo. No niin! Pitäisikö harahoittaa Roni ja Veikka tänne? Löydä ikinä täällä tulos. Huomaa kyllä, että minkälaista porukkaa täällä asuu. No siis minkälaista? No, sellaista vähän tyytymätöntä porukkaa. Sä lähit mun kevyemmällä linjalla. No tää näytti niin hyvältä. Semmoinen torttu. Testis. Iske sisään. Hyvä tälleen ennen buffettiin vähän. Valmistaa vatsalaukku, että se venyy, että sinne mahtuu. Se on tärkeä, se on tärkeä. Muuten voi tulla shokkina vatsalle ja kropalle se ruokailu. Näet sä noit nokkapaloja? Ihan laittoman näköisiä, semmosia vähän kosteita. Mut kyllähän sun pitää myös se jälkiruokavatsa lämmittää. Tähän mä nyt voin vetää jälkiruokaa ennen buffettiin. Yritän pitää tässä jotain linjaa, mut koitan nyt. Kaikki on ilmasta. Mitä Roni laittoi sulle? Roni haluaa tulla kuulemma katsoa meidän hyti. Me tehdään niin, että ne pääsee vaan ja ainoastaan katsoa meidän hyti, jos me päästään katsoa niitä. Eiku rahaa vastaan. Totta, aina pitää. Hyvä, sulla on hyvä bisnesmieli. Rahaa vastaan. Totta. Tuolla on se meidän hytti, jossa on jo jos pari kerros tuosta alas. Pojat. Mitä? Mä haluttais nähdä, minkälaista jääelämää on. Voidaan me käydä teidän hytissä? Voidaan me käydä. Mutta se maksaa. No niin. Se on euro per visitor. Eli 2 euroa niin näet. Käteinen käytetään varmaan kympillä saadaan oma semmonen. No sitten varmaan ostatte oma semmosen. Pitäisikö meidän varaa kaikki noitten viereiset hytit ja laittaa kaikis musiikki täysin soimaan koko yöllä? Okei, teidän ei tarvi maksaa. Ei, nimenomaan pitää maksaa. Tehdään treidi, että te pääsette katsoa meidän, me pääsette katsoa teitä. Oho. Mä tulin teidän kaavaa niinku risteilee ja toi jatkuvasti jotain kaupan käyntiä. Kun sun frendi tulee sulle kylään, niin onko se silleen, että 2 euroa? Joo. Aina pitää miettiä business kannalta. Ihan kuin ihan laillinen paikka. Saatko tän olla? Ei varmaan. Ihan kuin ois vähän niinku Minecraftis menee netheriin. Siis kattokaa nää. Ei. Onks meillä diili, että me päästään? Niin, ei nyt mitään niin. Diilejä. Chillan hetki. Ei me chillata mitään hetkeä. Ovi ei auke. Te pääsette kattoo meidän, niin me päästään kattoo teidän. Haluatteko te kattoo meidän hyti vai ette? Joo. Niin, ei me nyt voida ilmoittaa. Ja ihan sama, ei mua kiinnosta. Avaa nyt se oi, mä en jaksa seistä. No et nyt avaa ilmoittaa. Ei nyt oikeus kortti sun. Ei sulla ois luu. Onks teille hyttiä? Tämä on vielä kerros alaspäin. Okei. Ei siis paha. Onks se lippuna?
varmaan kaloita. Joku olisi akvaarios. Joku valas vaan. Ei! Se ei tää yhtään paha. Siis meillä on about samanlainen. Mitä? Mitä? Yritti varastaa lompakko. No niin, nyt se on 4 €. Ulos ei pääse muuten. Ulos pääse maksaa 4 €. Kaverit, mä haluaisin kertoa yhden tarinan, mikä on tapahtunut täällä kakkoskerroksessa. Okay. Täällä on rahalla. Siis mitä tää tapahtuu? Rahalla on lappia täynnä. Salibändin joukkueen reissu. Vuosi oli ehkä 2012. Mä olin täysikäinen, mutta silleen nuorukainen. Takas tulla matkalla. Oltiin hävitty turnaus. Vähän harmitti. Mä olin muutenkin niin kiltti poika, että mä menin tosta toi yläsänky alas ja menin nukkumaan joskus ysimmaissa. Mun huonekaveri, hän ei mennyt nukkumaan. Hän päätti bilettää, kunnes sitten siinä puolen yön vaiheilla hän asteli sisään ovesta naishenkilön kanssa. Se samaan hytti, missä sä olet. Kyllä, mä olin siellä ylhäällä. Siinä oli sit semmonen hetki kiusallista, että niin Roni, sä oot siellä nukkumassa jo. Ja mä olisin tulossa tänne, tän kaaviin. Jonkun takia tilanne päätyi siihen, että mä jatkoin siellä niinku makaamista, ja ne tuli tonne alapetiin. Eikä! Joo. Ei oo totta. Kyllä. Ei voi olla totta. Ja mä vaan esitin, että mä nukun kaiken sen läpi. Tää on aika. No ei se kauan kestänyt, mutta... ja lopuksi sä oksensit, ja ne oksennukset on enää tuonne matossa. Niin, mutta okei. Okay. En mä kyllä tajua, minkä takia täällä on jotain hätäpoistumiskylttimerkkejä. Jos tää lähtee uppoamaan, niin... Mitkä on otsit? Täällä on niinku hirveitä jälkiä täällä seinässä. Joku jengi on siis lukittu tänne. Ja siis jätkät on kamelin alapuolella. Kamelitkin tulee yläpuolella. Ja linnut. Mikä kerros? Kun tiemme erkanivat, Kevin ja Roponen lähtivät toteuttamaan salaista suunnitelmaansa. Onks mun mahdollista saada uutta hyttikorttia, jos mä oon hukannut mua oma? On! Mahtavaa. Mikäs se oli? 11320 taisi olla. Joo. 11320. Mitäs sullakin voi olla se? Häp? Sillä Roni Vakkuilla. Niin on, joo. Meillä on mennyt kortit sekaisin ja sit mun kortti hävisi johonkin. Oi, oi, oi! Onko Kevin oikein käytävää? Tää on viimeinen kerta, kun tulee tätä käytävää enää. Niin, saattaa olla, että lähitulevaisuudessa tulee tapahtumaan isoja asioita. Kato, passi on latina. 2-1 lähtee. Upeeta. Tätä me tullaan kattoo. Eli 19.30 on buffa. Siellä menee varmaan 45 minuuttia. Täällä oli joku spaaki. Se olisi hauska kokea. Kyllä. Aika on vähän. Tai itse asiassa tosi paljon. Mut tänään vähän. Kyllä. Mitä nyt tässä lähtee ensimmäisen kokemaan? Illan päätteeksi vielä tanssilattialle itsekin. Tänään on päästävä tanssimaan. Kyllä. Kato, ensin katsotaan se latina show siitä ja saadaan siitä sitten vähän pientä inspiraatiota. Mm. Kevinin ja Roposen suunnitelma oli sviitin avaimen saatuaan myydä pääsylippuja sviitissä pidettäviin bileisiin. Vitsi, mitä tyyppejä oikeasti mä en kestä. Mulla ja Veikalla ei ollut tästä mitään tietoa. Mä en oo syksystä kuitenkin. Ei niin lämmin kuin kuva näyttää. Ai. Kato näitten lasien läpi. Oi, aurinko paistaa. No, aivan kuin olisi Karibialla. Onko pikkasen skämmi? 2 € maksaa ja voittoina on tommosia 20 sentin karkkipakkauksia. Ei. Mut hei, price every time. Eli jopa Eetspeaks voittaisi tästä jotain. Oi. No pakko. Ainoa kourailija koko Suomessa. Kyllä. Ja... Kourailija. Toi kuulosti jotenkin. Kouria. No kokeillaan, niin meillä on rahaa. Ensin haukutaan ja sitten lopulta itse ostetaan ja pelataan. Tätä ei laita firman tilille, koska tää on tosi vaikea selittää. Sieltä niin yksi krediitti ja 30 sekkaa aikaa. Mä tähtäisin itse tuohon hampurilaiseen. Eli hampurilaiset lähdetään hakemaan. Lähdetäänkö hakemaan niinku tuolla olevaa? Ja juman kautta, jos mä en voita mitään. Jos tuossa lukee, että price every time, mä en voita mitään. Tai niin. Expose video. Trikkihän on se. Mitä? Miks sä liiku? Liikuhan. Muista... Trikki on se, että katsoo täältä. Nyt näette, kun ammattilainen pelaa. Ota Eetukin mallia nyt. Ei sun aika loppuu. Ei loppu, kun mä tiedän, että se loppuu. 3, 2, 1. Ei! Price every time?
Mä varmaan saan uuden yrityksen, kun se meni pieleen. Ehkä täältä eri... Ehkä tää onkin. Saa. Ei, se on ihan vinos. Ei, kun onko? Ei olekaan. Ei, on se. Ei, älä nyt, älä. Tiputa. En mä sitä halua. Ei sitä. En mä halu sitä. 0-5 ei oo hampurilainen. Koitatko nyt ottaa sen lisää vai heittää sitä takaisin? Heittää takas. Miten voi olla niin häviäjä fiilis pelissä, jossa voittaa aina? Se on just se, että mitä voittaa. Niin. Jos me katsotaan tosta tommonen... Just noin. Pythagoran lause. Tätä varten sitä koulua käydään. Ei. Sehän meni ihan reisille. Älä. Tästä irti vähän. Ei se. Kyllä se sieltä tulee kuule. Minkä mä saan? Mä saan jonkun kengän naulat. Dr. Sour. Ei muuten varmaan ois. Joku kerran syöty. Ei me kyllä näitä syödä. Noin. Tässä on tämmönen hieno pääkallokuppi. Joo. Kato. Saatiin tossa. Kato herkkuja. What? Mä löysin käytävältä. Etkä löytä? Löysin. Etkä löytä? Löysin roskiksen päältä. Siihen oli semmonen kuppi, joku oli jättänyt. No mutta oikein hyvää päivää katsojat. Mun nimi on Roni ja tervetuloa katsomaan. Maistellaan amerikkalaisia herkkuja! Noni, Olli heität sieltä. Yes, hyvä. Dr. Sour Chew Bar. Tää tuotehan on siis tullut tuolta Hollannista. Eikö se ollut amerikkalaiset herkut? Oli, mutta Hollannista on tämä tuote. Niin se on varmaan vaan paketoitu siihen. Joo, testi. Onko kirpeitä? Mäh. Seuraava. Mauam Pinballs. Maistellaan ensiksi mansikka. Maistuu mansikalta. Sitruuna. Maistuu sitruunalta. Mandariini. Maistuu mandariinilla. Ja kirpeä vihreä omena. Mä olen tällä arvosanaksi 5/5. Kiitos kun katsoitte tämän videon. Kommentoikaa alas, että ootteko itse maistunut näitä kaikkea ja se on moro. Me ollaan nyt matkalla buffettiin ja Kevin vaihteeksi soitti ja sanoi, että he ottaa siellä buffetin ovella meitä. Mitä hyvää tästä voi olla? Tämä on se miinuspuoli, että ollaan laivalla, ettei pääse pakoon. Jos ne on jotenkin hustlannut itselleensä buffetit. Siis sehän on joku 60 varmaan henkilö. Niin, on kyllä yllättynyt. Mitä mä veikkaan, niin ne on silleen, että luokaa pari makkaraa ja oikeesti lihapullaa, kun tuutte sieltä. Hei, ottakaa kourallinen ranskalaisia meille. No, mitäs ne mestarit täällä? On menossa syömään vai? No, ajateltiin pikkusen buffetissa käydä tossa noin. Että... Mitä paljon, mites sais dogipäkin teet mukaan tuolta? Mä koolasin. Miten jos joku pikku. Tässä oli todennäköisyyden, että 10%, että olette hustlannut itsellenne buffetit kans, tai 90%. Että olisiko vähän jotain, tykkää ranskalaisia. Saisikohan ranskalaisia? Se oli myös todennäköisyyden. Tasku. Niin. Mä voin tuoda se niinku servetissä yhden lihapullan teille. Ui, ja kaksi. Annatko 2 euroa, jos syö se? Kaksi, jos mä voin tuossa KPS yhdestä. Okei. Okay. 1, 2, 3. Se hävii. No niin. Se hävii. Vaan yksi lihapulla. No mut voi jotain muutakin tuoda. jos tuot tasku ranskalaiset, niin saanko, jos mä syön ne, niin 2 euroa siitä. Tuossa on niinku yhtä huono kaupankäyjä kuin oikeesti se huutokauppakeisari. Eikö tuot nyt tasku ranskalaiset ja sit se on, maksat mulle 2 euroa, että mä syön ne? Ei tossa ole mitään järkeä tossa diilisarvoa. Se on sama ruokahaaste. Mitä te ootte niinku syönyt? Ei mitään. Nyt Kevin on taas se väijytyspiste. Vähän niinku tommonen hai väijyttää uhria. Ei koittaa varastaa sitä lompaa. Noniin. Moi. Moi. Nyt mennään. Nyt on tilanteet. Näillä kaverilla ei oo mitään ajatusta. No, mitään käryä. Millä hitsi päästiin? Nyt mennään, Kevin. Siis ihan tälleen näin niinku kasuaalisti ja rauhallisesti, niin käydään katsomassa meidän uutta sviittiä. Tää on se, mitä mä näytän yleisölle, että mä syön. Mutta tää on se, mitä mä oikeesti tulin tänne hakemaan.
Ai, ai. Missä sun? Siis mä en vielä löytänyt. Ranskalaiset on. Mä otin nuggetteja, mä löysin kaksi, mut missä noi? Oliks noi se laste? Niin, se on se pöytä, mikä on silleen metriä alempana kuin kaikki muu. Aa. Miltä se tuntuu omistaa tommonen sviitti? Onhan se ihan maistuu. Onhan se aika korkea kerros, se on jo. Oliko se tänne? Oli se varmaan. Siinä onkin sopivasti. 20 minuuttia lähtee nyt. Noniin. Ja sen jälkeen meidän pitää olla ulkona. En olisi uskonut, että pari tuntia kun risteilylle lähettiin, että tää kääntyis tälle. Että aika nopeasti saatiin... Tätä hetkeä mä oon oottanut. Welcome home. Ai, Kevin! Ajatella kuinka epätoivoinen voi olla, että mitä kivisakset paperit saa, kun 2 vai 3 lihapullaa. Ei kun 1 vai 2. Niin. Se on niin. Joo. Kato, siinä olisi herkkuja heti. Herran jestas, me säikähän, kun katsoin tuonne peiniin. Mä katsoin, että siellä oli joku. Ei huomioisi yhdeltä. Äijä otti kaviaan. No, tämän kerran nyt. Testataan, onko Itämeren kaviaari vai sitä muualta. Joo, kyllä se on Kurkkumereltä. Kurkkumereltä? Mm. No eihän tän niin kummonen. No ei. Tarvitaanko pyyhkeitä? Mikä repin nääkin? Ai täälläkin on vessa. Eiku mikä tää on? Ai mitä? Nää on sauna. Mitä ihmettä? Oma sauna. No, ihan ok. No tääkö nyt oli tää? No ei kyllä ollut mitenkään eriko. Eihän meillä ole nyt mitään varastettavaa täältä. Täällähän on tää hedelmäkulho. Mä otan ihan mansika sieltä. Miten tää aukeaa? Aa, miltä maistuu? Maistuuko 1600 eurolta? Maistuu rahaa. Maistuu rahaa. Siinä oli buffetit. Kyllä. Pieni pitää aina niinku, koska ei ikinä tiedä sitä sitten, tuleeko se nälkä vielä kulman takaa yllättäen. Mitä? Niin on kadonnut. No niin! Otetaan niinku kaikki ilo irti, mitä nyt saadaan. Siis ihan kaikki. Hei, kato, kuka mä oon? Kuka mä oon? Mitä sä teet mun hyppis? Ei se... Se rupes vuotaa tai jotain. Voi romanen! Paperi, mistä? Tuo lisää paperi. Taas piti alkaa säätää. Mä tuon lisää paperia. Joo, tosi paljon lisää paperia. Nyt on massut täynnä, niin varmaan nyt etsitään ne vähän vähempi varaiset ja sitten tanssi alkaa 20 minuutin päästä. Et mennään varmaan haistelemaan sinne tunnelmaan. Kyllä. Mä tiedän, mitä me tehdään näille papereille! Mennäänkin. Toi tyyny takas tohon. Otin sen hyttikortin. Malja onnistuneelle ryöstölle. Juoma tänne roskikseen. Tää on sitä elämää. Tää on aitoa risteilyä. Kato mitä Roni laitto. Mitä se laittaa? Haluutteko dogibagin? Mitä? Laita sille, että halutaan. Mitä? Oliko dogibagi? Joo. Kuinka nopeita tulitte sieltä hytistä? No, tuolta niinku 5 sekuntia sitten siellä, mut kuulitte, että dogibagi niin... Olisiko dogibagi? Hei, en mä nyt mitään tässä rupee niinku sanoa. Siinä. Oho. Kurkatkaa sisään. Varovasti avaat. Mitä peruna? Mitä herra? Siinä on niin sanotut makkaraperunat. Oi. Kummilaane. Tai siis kummallekin yksi makkara ja yksi peruna. Onko makkara vielä? Katsotte Aroni, kun tää sujahtaa. Kato, mun pitää hetki sulatella tätä. On siinäkin kapteeni. Mennäänkö katsomaan vähän salsasolta? Oho. Ellei teillä ollut mitään suunnitelmia. No on meillä kyllä vähän. Aikataulu on vähän kiireinen. Niin tässä. Totta. Joo. Hei, menkää te. Okei. No me mennään tonne. Te löydätte meidän sitten. Joo. Vai eikö se on tuolla? No niin. Joo. Löytäkää eka ittenne. Löytäkää eka. Me törmättiin tossa muutama tunti sitten 2 tyyppiin, jotka halusivat ottaa meidän kuva. Ja nyt hän laittoi mulle Instagramissa viestiä, että hänellä olisi ollut tarjous ja olisi tarjonnut meille jotain juotavaa jostain. Ja nyt mä teen vastatarjouksen. No moro.
Kysymys. Ei niitä on kolme. Mitä? Neljä? Neljä. Nyt on. Nyt on. Noni. Ootteko ikinä käynyt Siljalainen kalleimmassa sviitissä? Ei. Ei oo käynyt. Haluisitteko käydä? Halutaan. Mutta sinne on valitettavasti 2 euron sisäänpääsymaksu per henkilö. Ei oo kuitenkaan mitenkään paha. Sviittihän ei ole meidän, mutta meillä on sinne silti sisäänpääsy, koska se on Ronin ja Veikan. Niin tota... Mitä? Paljon? 20? Mitä se tarvitsi? 20? 20 mobiilipeissä, jos kaikki päästään heti. Joo, käy. Okei, plääni on siis se, että kello 22.00 kaikki kerääntyy sinne kerrokseen 11. Me voidaan miitata kohti jossain, me voin antaa yhden tämmösen lapun, niin tässä on kaikki tiedot, että missä se sijaitsee. Ja näin sitä lapua. Mitä? Kannatti soittaa sille. Mitä? Niitä olikin 4. Mitä? Rapane, meillä on kohta bileet kasassa. Terve. Morjesta. Nyt olikin 5. Katsotaan, se on 4. Hei, kun me tullaan, niin mä maksan sitten käteisellä. Oi juhuma. Okei, kun me tullaan, mä maksan käteisellä. Joo. No niin, kato, budjetti kasvaa. Ja veroja ei makseta. Se on oikein. Illan suussa alkoi Salsa Show, jota minä ja Veikka käytiin katsomassa, vaikkakin kyseessä oli ilmainen näytös. Oikeastaan siellä loungeissa oli niin vanhaa porukkaa, pelkkiä mummoja, niin päätettiin, että käydään tuolla normaalilla puolella. Moro! Moi! Miss Rokone on? Mä jätin sen. Myit sen. Niin. Sait parikymppiä. Mistä arvasit? Tuot se meidän jengi. Uusi jäsen. Tervetuloa. Joo, kiitos. Mites sitten noin raha-asiat? Meillä meni jo kaikki. Me ei olla käytetty yhtään rahaa vielä. Me ollaan vaan kerätty. Kevin lupas meille, että 21.50 tulee yllätys. Jos yllätys menee läpi, he saavat viettää meidän sviitissämme 20 minuuttia. Tasan 20 minuuttia. Koputus kuului. Käydään kurkkaamassa, että mikä se yllätys on? Tässä me ollaan. Ootteko te se yllätys? En minä tiedä, jos me ollaan se yllätys. Onks minä se yllätys? Voi olla, että... Varmaan. No, terve vaan. No. Janne. Roni. No en mä tiedä, haluatteko sitä limpparit tai jotain? Mikäs limppari, onko se? Me ollaan suomenruotsalaiset. Aaaaah! Elikkä limsa. Fask. Mikä? Fask? Onks limonadi? Oh, joo, voitais ottaa. Totakai, tervetuloa. Ja, tää on niinku Silja Sviitti, okei. Okay. Fanta olis... Tai kokiskin toimii. No tää on kokista ja spraittia. No niin. Hetkellä kylpytakissa uimashortseista. Ei hitsi, ne mennään jossain lettajan kanssa, me sviittiä ympäri. Mulla on Roni vahva veikkaus, että nää on täällä yli 20 minuuttia. Mustakin tuntuu. Hyvin. Hei, tervetuloa sviittiin! Ottakaa oloni mukavaksi! Nauttikaa illasta! Siellä on kampanjaa ja vähän mitä appelsiinia löytyy ja iskäkää kiinni. No, ei mitään. Me käytiin jo pari näitä haketteilta. Mitä? No, minä käyn nyt täällä. Miten me nyt päästiin ovesta äskenkään sisään?
On ne kyllä velmoi. Ja tällä me tienattiin. Ah, 20 minuuttia, kello lähti käyntiin. Eikä. Ei, nauttikaa illasta. Toi oli kyllä, nyt vedettiin niinku hatussa. Joo, mä ajattelin, että me annetaan vähän ekstra, kun on toi budjetti tossa, niin tämmönen olisi tota. Jumo, mitä? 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 Tämmönen. Budjetit nousee, budjetit nousee. Ei mä tiedä enää 11 euron budjetin. Ei. 20, voin mä edelleen sen tarjoa, vaan otaks ne on mitään. Ai. No siinä. Kiitos. 67 euroa Mitä? Mikä kauhe? Siis täs kyllä ikinä uskonut, että me oikeesti tienataan täällä rahaa. En mäkään. Myymällä toisten hyttiä vielä. Niin, me tienattiin vielä sillä, että me myytiin teidän kalleimmin. Kerro Noni, mitä nyt tapahtuu ja mitä tapahtuu? Karaoke! No se on seuraavana. Seuraavaksi sviittipojat. Sviittipojat! No niin, sit mennään. Makso mitä? Älä jaksa! Valitettavasti tekijänoikeus- ja hävetyssyistä ei voida soittaa teille meidän esitystä. Ainakin kaikki 10 matkustajaa, jotka oli vielä laivassa hereillä, oli täysillä mukana. Kuvitelkaa JBG Ruisrockissa. About siltä me kuulostettiin. Kiitos, esitetään häissä ja hautajaisissa. Kiitoksia sviittipojille, mahtava veto. Roponen, kulla, ruskennusraidoissa. Meininki oli katossa ja Roponen ja Kevin oli kuin uudelleen syntynyt PMMP, vaikkakin eivät muistaneet kuin ehkä 10% sanoista. Sun falsetti on ihan käsittämätön. Mä en kuullut sitä itse. Siis mä kuulin ihan vierestä, eli siis täydellistä. Mä kun mulla meni korvat lukkoon, kun mä tein sen. Haha, joo. Se on ne tietyt hertsit. Se on just näin. Kiitoksia! PMP, ilmielävänä. Kyllä. Miten ne saapu tänne laivalle? Eikö se on Roponen ja Kevin? Ai kato. Se oli kyllä Roponen ja Kevin. Sun hautais esiinnytään. Se oli kaunista oikeesti. Ei lähtenyt niin korkea ääni. Mä itkin kolme. Yhdessä me laulettiin aikuista naista ja tanssittiin ilta myöhään, kunnes aamulla herättiin ja oltiin jo lähellä Ruotsia, joten oli aika nousta aamupalalle. Huomenta. Kello 8.30 aamulla ja kohta ollaan Ruotsissa. Täällä on erikseen kylmät ruuat ja sitten vielä listasta voi tilata jotain. Se on varmaan luomu, kaurapuuro ja vegaaninen American pancake. Hyvät naiset ja herrat, Veikka Markkanen on noussut kuolleista. Yleisö mukaan. Itsehän siinä karaoke jälkeen menin väitellen nukkumaan joskus yhden maissa. Mites Veikka, moneltas sulla uni tuli? No ei, sit jos sä menit joskus yhdeltä, niin mä menin ehkä 1:30. Siis mä heräsin joskus 3:45 yöllä, kun noi kolisee sisään Kevinin kanssa. Joo, se oli paha se, kun sitä ei ole sitä levitettävää sänkyä siihen vielä levitetty. Aa, sekolina se oli. Joo. Se oli semmonen side questi siinä vaiheessa. Ja piti vielä se sendaa. No, pakko arvostaa, että menitte sinne olohuoneeseen nukkuun nimittäin. Jos toista kahdesta on tullut siihen mun viereen, niin sit ois ollut aika liskojeryä. Ollaan tässä nyt tunnin verran chilluskeltu sviitissä, katsottu YouTubea ja telkkarista ja otettu lepoa. Huomasin yhtäkkiä, että ollaan näemmä perillä. Pitäisikö lähteä vähän kattoo Tukholmaa? Lähdetään vaan. Mikä vielä kakallaan, niin mä oon valmis. En mä tiedä, pitikö jotain jakaa, mutta mene vaan. Ennen kuin lähdetään seikkailemaan Tukholmaan, niin käydään viemässä pojille kamera, että ne voi kuvaa niiden kärsimystä. Joku on tilannut tää hissi joka ikiseen kerrokseen. Voiko se olla kukaan muu kuin Kevin? Ei. Muistaaksä mikä niitä hytti on? En muista. Tää on ihan labyrintti tämmöistä. Se voi olla tuolla tai tuolla. Miksä? Onks sun paha olo? Ei. Miksi sä näet noin väsyneeltä? Mä herättiin äsken. Me ollaan Tukholmas. Niin ollaan.
Ei muuta kuin nauttimaan. No, mikä teidän plääni on tälle päivälle? No, tuolla on Tukholmassa varattu pari aktiviteettia. Meillä on vieläkään syöty mitään, että sitä olette kyllä varastolla. Hei, söitte makkaraperunat. Makkaraperunat ala Veikka. Totta, joo, se oli se meidän. Ja jollain löydettiin tuot käytävältä jotain. Kuulostaa hyvältä. Kuulostaa aika epäilyttävältä, mutta ei muuta kuin heräänkään rauhassa ja kattavaa. Tukholma täältä tullaan! Viimeisimmät muistot Tukholmasta ei ole kyllä hirveän lämpimät, nimittäin Kevin meinas tyyliin. No, meinas käydä ikävästi, sanotaan näin. Meinas käydä? Mä sanoin, no siis kävi. Ihan termiä, että kävi ikävästi. No siis meinas käydä vielä ikävemmin kuin tosi ikävästi. Joo. Lähdetään nyt rakentamaan uutta näkemystä koko Tukholmasta. Kyllä, lähdetään murtamaan ne traumat. Mulla on kaksi aktiviteettia meille mielessä. Ensimmäisenä tiedät ja toinen on mysteeri. Ja voi sanoa, että se toinen on aika vauhdikas. Vauhdikas? Kyllä. Onneksi meni jo edes nukkumaan, niin on täynnä energiaa. Sama. Mäkin menin vaan puoli tuntia myöhemmin muistossa. Eikö niin, puoli kaksi oli. Okei, Kevi. Tilannehan on se, että meillä on 4 tuntia aikaa tehdä jotain. Mm. Toinen tiimi, eli Veikka ja Roni. Ne lähti äsken tonne kaupungille. Nyt täytyy tää yksi unikeko yrittää vielä saada tuolta sängystä ylös, että mekin päästään jonnekin. 67 euroa, se on kuitenkin rahaa. Mitä me sillä tehdään? Ei mitään ideaa. Mut ruokaa olisi kiva saada. Ihan niinku no cap. Me ei olla niinku siis, ei vaan olla oikeesti syöty mitään. Ja no, nukkumallahan se nälkä siirtyy. Mut ei me voida koko päivän nukkua. Kyllä mäkin haluan käydä maissa jotain. Siellä on varmaan joku hyvä rafla. Kevi, hei, hyvä rafla kutsuu. Taustalta kuuluukin, että mihin ollaan tultu. ABBA-museo. Tätä mä tarviin. Tämä tarviin nyt. Tää on ihan rento. Kiva. Vähän niinku ois Ruotsin laivalla. Mut maissa. ABBA soi. Kaikilla on kivaa. Mikä on sun lemppari ABBA-biisi? Waterloo. No okei. Okay. Tai se Gimme. Onks se ABBA? Oh. Se on hyvä. Mamma Mia on mun lemppari. Se oli kolmas, minkä mä keksit. Oi, oi. Hyvää huomenta. Miten nukuit, Ropone? Mä oon sanonut, että nukuin oikeesti todella hyvin. Siis jotenkin sama. Toi huone, kun siinä ei oo ikkunaa, se on ihan pilkkopimeä, kun kaiken sammuttaa, niin siinä nukkuu tosi hyvin. Mäkin nukuin niin hyvin, että mä en haluis herätä vielä. Aamupalahan mä pitäis lähteä nyt hakee jostain. Toisaalta, jos me paastotaan vielä tää päivä, niin me voidaan kerää rahaa ja sit meillä on buffettiin rahaa illalla. On kyllä ihan niinku oikeesti sairas nälkä. Mä halutaan nyt mennä halutaan mennä jonnekin Ruotsiin. No. Ai niin, rahat pitää vaihtaa. Siellä no, ei toimi euro. Eikö tässä on jossain money change? Tiedätkö, että onko täällä money change jossain? Ei oo täällä. Kyllä ABBA on ihan kova, mutta ootteko te nähnyt meitä lavalla? Mm-hmm. Eilen tarjoiltiin. Pieni maistiainen. Se tuntuu, että takastulomatkalla ei mennä karaokeen. En mä tiedä, päästetäänkö meitä. Toki niin. Siellä ei nyt ole hirveän kova raja. Kyllä mä sanoin, että kitarat on mennyt eteenpäin. Joku on keksinyt pistää useampi kieli. Niin kahdella saa 2 ääntä, mutta kolmella saisi jo 3. No niin, löydettiin boltti ja se maksaa 12 euroa. Eli budjettiin jää 55 euroa. 55 euroa ja mennään syömään sellaiseen paikkaan, missä ollaan käyty ennenkin. Ei spoilata kaikkea. Ei, tulee yllätyksenä. Tulee yllätyksenä. Sanotaanko, että ei olisi varmaan katsoja, jotka on uskonut, että Ruotsin päässä me mennään taksi. Kaiken sen alkupettymyksen jälkeen, niin onhan tää ollut pelkkää voittoa. Heitettiin tuossa läppää ulkona, että miksei kukaan fiilaa ABBAa maanantai-aamuna. Täällä on varmaan 500 ihmistä meidän lisäksi. Aivan täynnä. Siis tonne pääsee niinku 5. jäseneksi. No kyllähän mä nyt meen. Haluatko käydä? Ellei sä välttämättä haluu. Mulla on polvi niin kipiä, mä en voi näitä porstaita mennä yli. Joo. Mamma mia, let's go. Stage is yours. Oi poja. On get ready. Tunnistiko kukaan alkuperäinen? Kuka ei? Tämä meni hyvin. Thank you. Thank you very much. God bless America.
Oli kyllä hieno taksikuski. Mikäs se meidän ruokapaikka nyt on? No meidän ruokapaikka löytyy tosta itse suoraan edestä. Vanha kunnon McDonald's. Eatin vai take away? Mennäänkö johonkin syömään? Syödäänkö täällä? Syödään täällä. Mä en jaksa liikkua oikeesti. Mä en pysty. Panoks tommonen perusateria maksaa? Sun joku 100 ehkä maksimissaan. Joo. Niin 100 kruunua on 8 €. Onko? Vähän yli. Siinä mä en tiedä oikein. Onpa halpa Big Mac muuta. 40 kruunua Big Mac. Mitä se? 3.34 Big Mac. Pitäisikö ottaa? Kyllä mä luulen, että mä otan sit semmosen yhden ainakin. Kevin ja Roponen pohtivat tilaustaan yhteensä 15 minuuttia ja 46 sekuntia, kunnes lopulta he käyttivät 33 €. Ensimmäinen ruoka tällä reissulla. Miltä maistuu? Tässä ku... Sanoin kuvailemattoman hyvää. Ai että. Mä en jaksa odottaa, että mä pääsen maistaa. Ennen kuin me lähdettiin laivalle, mä söin himassa yhden Subwayleivän. Joo, sama. Sillä sen voimalla mentiin. Hei. Pitää syödä hitaasti, koska ei tiedä, millä saa seuraavan kerran ruokaa. Totta. Tää on ihan kuin ekakirjan maistaa ruokaa. Jep. Ronja Veikka tekee tällä hetkellä, mitä luulet? Mä veikkaan, että ne ei ole ainakaan syömässä. Ne on varmaan käynyt jossain laivaa aamupalalla. Mennäänkö punaisilla? Mennään. Mä otetaan eri värit. Okei, okay, mä otan siniset. Tulee hyvät bileet, kun on eri biisit soimassa. Gimme, gimme, gimme a man after midnight. Meillä on varmasti niin paljon hauskempaa kuin niillä. Tuolla on joku pianosoolo käynnissä. Mulla on kertsi. Abba museo arvosana. 4.5/5. Se oli sitä, mitä luvattiin. Ei mitenkään yli kallis. Paljon nähtävää. Ois siis voinut viettää varmaan 1.5 tuntia pitempää aikaa, jos se on. Suosittele. Alun perin mä suunnittelin, että mentäis tonne Grönalundiin, joka on paikallinen linnanmäki, mutta... Se on kiinni. Kyllä mä joskus tonne vielä pääsen. Eihän Ruotsissa voi käydä ilman, että syö ruotsalaisia lihapullia. Syödä. Otaako testimaista? Pikkasen puolukkaa vielä. Joo. Jotain nää kyllä tekee eri tavalla. Tää näin. En tiedä mitä. Jotain. Se on sullakin Abba päässä. Toi. Köyhä kaksikko kameran materiaalien, jonka jälkeen he palasivat laivalle ja menivät meidän korteilla syömään loungeen. Vastaavalla. No, joo. Mitä mieltä? Mitäs tässä? Ihan niinku sanotaanko, että kyllähän tää päivä näyttää paremmat kuin eilinen päivä. No niin näyttää kyllä. Sillä välein kun Ron ja Veikka on poissa, niin käytetään kaikki Ronin ja Veikan edut hyödyksemme. Oi vitsi, on muuten... On itse tyli puristettu mansikkamehu. Mitä? Okei, seuraava ohjelmanumero on aika vauhdikas ja mua pikkasen jännittää toi Veikka, kun tosiaan se ei nukkunut viime yönä ja seuraava on aika hurja setti, niin lähinnä kestääkö sillä vatsa? Mitä ajomia ollaan menossa? Tässä on aikaisemmin sanoin, että tämä on joku vauhdikas juttu. Niin tämä voi olla joko laskuvarjohyppy, joku kovaa menevä auto tai lentokone. Sanotaan näin, että tämä on joko ei mikään noista tai sitten kaikkinen. Kaikkinen. Yhdessä. Body flight. Oot sä halunnut koskaan Veikka lentää? Eikä mitään muuta kuin ei ollut tarjolla. Ei ollut. Vielä ennen lentoa. Lista, oletko fyysisesti kunnossa? Alle 120 kiloa. Se menee just ja just. Sinulla ei ole mennyt olkapääsi joeltaan. Tai katkenut 4 osaa. Kevin, ei pääsis. Ei pääsis. Kohta lentää. Korostaa silmäpusseja. Toi on oikeastaan hyvä. Onko siinä pitää olla vähän silleen? Tällainen. Sitten lennetään. Kumpi lentää eka? Haluatko näyttää mallia? Mä voin näyttää mallia.
Ai että, kyllä sai rahalle vastinetta, kun pääs oikeesti lentämään tonne tuubiin. Vaikkakin toi tyyppi piti musta kiinni ja mä olin sille, päästä nyt, kyllä mä osaan itekin, kato nyt, hyvinhän se menee. Mielenkiinnolla seurasin vierestä, kun Veikka lähti lentämään, kun sillä oli niin paha olo, että jos sillä tulee oksennus, niin tippuuko se alaspäin vai meneekö se tuulen mukana ylöspäin. Juuri ennen meidän ajan loppumista meille tultiin kysymään, että halutaanko me lentää tonne kattoon saakka, me vastattiin, että totta kai, ja siellä meitsi lentää 10 metrin korkeuteen ja tulee alas. Voin sanoa, että toi ei ole kyllä korkean paikan kammo sille, syke oli joku 150, kun pääs ulos tuubista. Ja sitten vielä Veikka sinne kattorajaan saakka. Vielä pyörimistä siihen päälle, ai että mikä on sen parempaa tekemistä, hieman pahoinvointisena, kuin tuubilento. Kaikki pysy sisällä. Joo, toistaiseksi. Niin, housujen sisällä. Sitä ei tiedä, mitä siellä on, mutta... Aikamoinen! Kyllä siinä, kun se ottaa susta kiinni ja vie tuonne 10 metrin korkeuteen, niin... Ja tuo pitkän matkan alas. Me nyt päätettiin lentojen jälkeen palata takaisin laivaan. Lange kutsuu ja... Ehkä jopa sauna ja pori allas. Missähän pojat viilettää tällä hetkellä? Veikkaus Ikean lihapullia syömässä. Moi. No mites meni maissa? Mikä meno? Miten meni maissa? Miten teillä mahtuu 100 euron budjettiin Lange? Arvatkaa mistä me tiedettiin, että olette täällä. No. PMMP sanoin, vessa oli jätetty rusketusraidat. No se oli mä. Joo. That was me. Oli kiva mennä lämpimälle pöntölle istua. Mulla on pakko sanoa sulle, Roponen, että olen ylpeä siitä, mitä me ollaan tänään tehty ja eilen. Me ollaan aloitettu sieltä ihan niin kuin pohjalta, kirjaimellisesti. Kyllä. Me ollaan tää koko reissun ajan niin kiivetty pikkuhiljaa aina ylöspäin ja ollaan niin kuin ansaittu tiemme niin kuin tänne huipulle. Ja kyllä. Kyllä mä niin kuin uskaltaisin väittää, että me ollaan ne todelliset voittajat. On parempi paine kuin alasiteissä. Hyppäätkö pommilla ton? Kyllä ei se pyynnöstä voi. Vihdoin pääsee nauttimaan isosta budjetista. Ilman niitä kahta. Miks meillä on saunaa vielä auki? Lämmitetään kämppää muuta. Oi, nyt tulee! Nyt kuohuu. Kuohuu! Ehkä mikä tästä puuttuu, niin toi merinäköala. No joo. Nyt kun on suunta kohti kotia, me otetaan loppuilta iisisti, joten tää video päättyy tähän. Kiitos paljon, että katsoit. Toivottavasti tykkäsit. Paina tykkästi, jos pidit. Ja kiitos Oranbeelle yhteistyöstä. Se on muodo. Lovi kiittää, tulee kylmä! Arvo, mitä ne voi laulaa siellä niitten hytis? No. Under the sea. Under the sea.